Mutta nyt se on tallenne päällä ja omasta puolestani lämpimästi tervetuloa kaikille, jotka on linjoilla. Työyhteisösovittelun infotilaisuus. Ja tässä on nyt sitten meillä kesäyliopiston edustus ja Sirian edustus paikalla. Ja annetaanko me ihan ekana kesäyliopiston ihmisille puheenvuorot, mitä te haluatte ekana sanoa? No kiitos. Ja oikein lämpimästi tervetuloa myös Mikkelin kesäyliopiston puolesta, että tämä koulutus on yhteistoteutus Sirian ja Keski-Pohjanmaan ja Mikkelin ja Kainuun kesäyliopiston yhteistyönä. Ja tosi hienoa, teitä on ilmoittautunut todella paljon linjoille, ja varmasti on myös niitä ihmisiä, jotka tulee ihan ilman ilmoittautumista, ja kaikki olette lämpimästi tervetulleita. Oikeastaan semmoinen, minkä haluaisin nostaa tästä huomiona, niin tämä koulutus on tehty osaamisperusteiseksi. Eli tarkoittaa sitä, että jos te annatte koulutuksen alkupuolella suostumuksen, tai jos te ilmoittaudutte ensinnäkin koulutukseen ja annatte suostumuksen koski-tietovarantoon kirjaamisesta, niin nämä koulutustiedot voidaan viedä kansalliseen opinto-oikeuksien ja opintosuoritusten rekisteriin, jolloin se on sitten tavallaan osaaminen tehty näkyväksi ja virallisesti tunnustetuksi myös kansallisessa koulutusjärjestelmässä, ja sitten tätä koulutusta pystytte mahdollisesti hyödyntämään myös jatko-opinnoissa tai sitten osoittamaan työnantajalle, että hei, mulla on tämmöinen osaaminen, tämmöinen pätevyys. Joskus ne muuten on ihan jopa jonkun palkkauksen lisäperusteena sitten. Joo, kyllä. Tai tarkoitan, että saattaa saada parempaa palkkaa. Se oli Kyllä, kun on osoittaa se, että hei, mulla on tämmöinen. Joo. Ja se, että vapaa sivistystyö päästään osaamisperusteisuuteen mukaan 1.8.21 alkaen. Ja me ollaan päätetty kesäyliopistoissa mahdollistaa näiden pitkien koulutusten osaamisperusteisuus. Eli tästä on tehty sellaiset niin sanotut e-perusteet. Ja arviointikriteerit on kuvattu ja opintopisteytetty koulutus. Ja arviointi on hyväksytty, hylätty, ja hylättyjä suorituksia ei koskaan viedä koskitietovarantoon, että ainoastaan hyväksytyt suoritukset. Tämä on ehdottomasti sellainen opiskelijan etu. Joo, Mutta tästä voidaan keskustella myöhemmin vaikka lisää, jos jää aikaa, niin en vie tämän enempää. Ole hyvä, Sanna. Joo, kiitoksia ja tosiaan tervetuloa minunkin puolestani. Olen Keski-Pohjanmaan kesäyliopistosta Kokkolasta, joka tosiaan on yksi näistä 3 järjestäjäkesäyliopistosta. Ja hienoa, kun olette päässyt linjoille, ja kiitoksia Anne tuon koskijärjestelmän esiin tuomisesta. Se on tärkeä asia ja hyvä, että on tässä sitten sekin infottu, ja teiltä sitten kysytään erikseen vielä suostumusta siihen, että teidän tiedot saa sinne tallentaa, ja se suostumus tietenkin kannattaa sitten siinä vaiheessa antaa. Mutta jos ei sen kummempia tässä vaiheessa, että jos tulee muita käytännön kysymyksiä, niin voidaan niihin kysymyksiin tässä infon aikana vastailla. Kiitos. Kiitos. Ja täällä edustetaan Siriaa, minä, Sirkku Ruutu ja sitten Eveliina Salonen, kollegani, joka on tässä myöskin näkyy kuvana tai videona. Ja ajateltiin, että tehdään aika napakka esittely siis tästä koulutuksesta, pienesti myöskin vähän niin kuin jotakin itsestämme, mutta niin kuin pääsääntöisesti tietysti olette kiinnostuneita koulutuksesta. Ja sitten olisi aikaa niille teidän kysymyksille. Ja nyt kun täällä olette ehkä havainneet, nekin, jotka tuli vähän myöhemmin, että täällä on tämä nauhoite päällä, niin siinä vaiheessa, kun ruvetaan kysymään teidän kysymyksiä, niin otetaan nauhoitus pois, niin teidän ei tarvitse olla siitä huolestuneita. Ja tässä on nyt muutama ehkä tänne dia, eli 20 opintopisteen koulutuksesta on kysymys. Tämä on niin kuin kohtalaisen sillä lailla pitkä ja laajakin koulutus. Ja me tosiaan, niin kuin sanottiinkin tuossa jo aiemmin, niin me tehdään Sirian kanssa yhteistyötä, siis Keski-Pohjanmaan kesäyliopiston, Mikkelin kesäyliopiston ja Kainuun kesäyliopiston kanssa tässä. Ja meillä on muitakin koulutuksia kesäyliopistojen kanssa, mutta nyt me puhutaan tästä työyhteisösovittelijan koulutuksesta, joka alkaa keväällä 2024 tuossa tammikuun loppupuolella ja kestää noin vuoden. Ja sehän järjestetään koulutuksena kokonaan verkossa, joten
silleen jokainen voi opiskella kätevästi omalta kotipaikkakunnalta ja meidän kouluttajatiimi muodostuu näistä Sirian asiantuntijoista. Itsestäni ehkä muutama sana, siis suuri intohimo on luoda koulutuskonsepteja ja hyvinvointia tuottavia konsepteja, ylipäänsä interventioita, joiden kautta ihmiset voida hyvin työelämässä. Ja sitten on tullut kirjoitettua muutamia kirjoja, niistä on nyt tuossa muutamat kuvat, mutta myös sen sovittelijapätevyyden lisäksi niin on sitten psykologi ja opettaja ja psykoterapeutti, lyhytterapeutti ja sitten coachi ja työnohjaaja. Et monennäköistä tällaista vuorovaikutusalan taustaa on, ja kaikessa on tämä ratkaisukeskeinen taustafilosofia, joka on myöskin tässä sovittelukoulutuksessa, mutta siellä on mukana myös restoratiivisuus, joka on vahvasti kytköksissä myös ratkaisukeskeisyyteen. Ja sitten jos annetaan Eveliinalle esittelymahdollisuus, niin saat kertoa itsestäsi myös. Kiva, kiitos. Hei kaikille. Joo, mä oon tosiaan Eveliina Salonen ja yhtenä teidän valmentajana tässä sitten mukana. Mulla taisi olla lokakuussa, joulukuussa ne mun osiot, että silloin nähdään sitten pidemmin. Oon taustaltani juristi ja teologi, eli yhdistyy oikeastaan tämä tämmöinen työyhteisöjen juridiset raamit ja oikeudet ja velvollisuudet sit nimenomaan siihen ihmisyyteen, ja se on se, mikä mua aina kiehtoo, että teen paljon johtamisvalmennuksia, työyhteisövalmennuksia, olen coachi, sovittelija ja aika silleen luovasti itse asiassa vähän yhdistelen näitä erilaisia ohjauskeinoja. Ja voisin kyllä sanoa jotenkin, että olette kyllä hirveän päivän polttavassa teemassa nyt, kun tähän koulutukseen hakeudutte, koska ainakin mun kokemus on nyt koronan jäljiltä ja ehkä näiden kaikkien kriisien ja kaiken tämän kuormittavuuden jäljiltä, että aika paljon on erilaisia työyhteisösotkuja ja vuorovaikutushaasteita, ja sitten vielä kaupan päälle tämä, että siirrytäänkö kokonaan etätyöhön vai milloin pitää olla toimistolla ja kaikkea, niin tätä työtä oikeasti nyt tälle on tosi paljon kysyntää, että ihan varmasti saatte käytännön paikkoja sitten lähteä tekemään näitä työyhteisön vuorovaikutukseen liittyviä töitä, että tervetuloa mukaan talkoisiin. Jees, hyvä. Ja meiltähän myös pyydetään organisaatioihin suoraan näitä koulutuksia, ja selkeästi just toi, mitä Eveliina sanoi, niin se näkyy, että monet työyhteisöt ja tietysti myös hyvinvointialueet, niin siellä näkyy aika vahvasti, kun ihmiset alkaa uupua, niin sitten siellä rupeaa syntyä konflikteja. Ihmissuhdekonfliktithan vie työpaikoilla valtavan määrän sitä psyykkistä energiaa, ja tietysti se on sitten aina pois siitä tuottavuudesta. Ja meillä sitten tässä tällä sovittelulla tarkoittaa just tätä vastuullista ja aktiivista ristiriitoja ja konfliktien ratkaisuprosessia, mutta myös semmoisena ennaltaehkäisevänä lähestymistapana, että ei pelkästään, että reaktiivisesti sitten kun jo on iso konflikti, niin mennään, vaan myös tästä koulutuksesta tulee eväitä siihen, että voidaan myös ennaltaehkäisevästi lähteä vuorovaikuttamaan niin, että niitä ei syntyisi ehkä niin paljon. Tässä koulutuksessa, jos näistä työmuodoista puhutaan, meillä on 10 seminaaripäivää. Ne on kaikki tosiaan verkossa. Sitten tähän liittyy vertaisryhmätyöskentely koulutuspäivien ulkopuolella 8 kertaa noin 2 tunnin seteissä. Ja sitten meillä on kirjallisuuden reflektointia, noin 9 kirjaa ja siihen liittyvää tämmöistä parituutorointia, joka tarkoittaa käytännössä, että sen oman parinsa kirjareflektioiden kommentointia, josta sitten tulee se sen rikastava, omalta osaltaan rikastava vuorovaikutus ja semmoinen yhteisen tiedon ikään kuin myöskin käsittely ja syventäminen. Ja sitten tässä on yksi omakohtainen, niitä voi tietenkin olla enemmänkin, mutta vähintään yksi omakohtainen sovitteluprosessi ja sen läpivieminen ja reflektointi. Joskus on niin, että sit jos kävisi niin, että ei saa sitä omaa sovitteluprosessia sieltä omalta vaikka työpaikalta tai jostain omasta verkostosta, niin sitten se ei jää siitä sit kiinni, että sitten tuon sovitteluprosessin reflektoinnin voi sitten tehdä vähän toisellakin tavalla, mutta yleensä se ei ole ongelma, vaan enemmänkin niin, että niitä sovittelukeissejä alkaa jotenkin tupsahdella syliin, sit, kun on vähän auki sen suhteen, että kertoo muillekin, että tämmöisessä koulutuksessa olen ja tarvitsisin näitä erilaisia keissejä.
Ja meillä sitten, niin kuin, mitä tässä nyt sitten opitaan, niin opitaan rakentaa avoimia, psykologisesti turvallisia keskustelufoorumeita, myös tietenkin ne sovitteluprosessin niin kuin periaatteet ja vaiheet, mutta meillä on selkeästi käytännön keinoja siihen sovitteluprosessin läpiviemiseen, että syntyy sitä semmoista konkreettista osaamista. Ja toki sitten semmoista teoreettista ymmärrystä myös sitten työyhteisökonfliktien syntymekanismeista. Myös se on aika tärkeää, että sovittelijana alkaa tunnistaa niitä omia tunneimpulssejaan. Ja näissähän saattaa olla aika tiukkojakin tilanteita, niin kuin sitten, että osaa myös semmoisissa niin kuin emotionaalisesti latautuneissa tilanteissa säilyttää tietynlaisen oman turvallisuuden tunteen. Ja sitten tosiaan niin kuin konkreettisia metodeja niin, että sit päästään aidosti toimiviin ratkaisuihin. Ja sitten ihan koulutuspäivien aikana on tällaisia harjoitteluja, että ei tarvitse mennä ihan kylmiltään, vaan on tullut jo kuivaharjoittelua sitten koulutuksen aikanakin. Meidän kohderyhmänä on, tai kohderyhmä on aika laaja, eli sillä lailla niin kuin oikeastaan kaikki, jotka ovat kiinnostuneita tämän tyyppisestä työskentelystä, niin voi osallistua, mutta aika usein meillä on esihenkilöitä, luottamushenkilöitä, yrittäjiä, jotka toimii konsultteina tai työnohjaajina, valmentajina, coacheina, ja sitten työterveyshuollon ammattilaisia, koska siellä niin kuin vahvasti tarvitaan sovitteluosaamista myöskin, erilaisia terapeutteja ja HR-henkilöstöä. Ja sitten tässä on niin kuin muutamia näitä keskeisimpiä niin kuin sisältöjä. Meillä on toki niin kuin ratkaisukeskeisyys siinä sovitteluprosessissa, mitä se niin kuin käytännössä tarkoittaa, minkälaisista ihmiskäsityksestä on kysymys, ja myös motivoivan haastattelun erilaiset periaatteet. Ja sitten tuo restoratiivisen sovittelun perusteet, jossa on monennäköisiä niin kuin teemoja mukana. Ja siellä meillä Tuula, nyt tuosta puuttuukin nimi, tämä on Tuula Kaitsaari. Hän on valtiotieteiden tohtori, laillistettu sosiaalityöntekijä ja erikoissairaanhoitaja. Hän väitteli sovittelusta tuossa 2022. Ja sikäli niin kuin, hänellä on kaikenlainen mahdollinen teoreettinen tietämys niin kuin nyt ehkä parhaiten Suomessa tällä hetkellä hallussaan tämän oman väittelynsä ansiosta. No sitten meillä on niin kuin ajatus siitä, että sovittelu ei aina välttämättä pelkästään ole niin kuin vain yksittäinen interventio, se voi olla myös niin kuin osa laajempaa muutosprosessia ja sitten, että miten se siihen niin kuin kytkeytyy, jos siellä on organisaatiossa muitakin ohjausmuotoja, työnohjausta, coachaamista, tämän tyyppisiä, niin miten se sinne niin kuin jotenkin sujahtaa sopivasti. Ja sitten kaikenlaiseen varhaisen tuen periaatteisiin. Ja toki niin kuin hyvä vähän puhua sen työparityöskentelystä, monestihan sovittelussa sitäkin tehdään. Tässä on meidän niin kuin, Sirian näitä verkostokouluttajia, kaikki ei ole välttämättä nyt mukana just tässä toteutuksessa, mutta että meillä on niin kuin, aika paljon ollaan tehty sovittelukoulutusta. Siellä on mukana ollut ainakin Ismo Saario, joka on siis Turun yliopistosta sovittelun ja tämmöisen varhaisen tuen niin kuin henkilö, joka on saanut näistä hyviä palkintojakin matkan varrella. Ja sitten on Peltola Raija, joka on coach ja tehnyt todella paljon semmoisia niin kuin riita-asioiden sovittelua. Sitten on Koskisen Seppo, joka on työoikeuden professori, ehkä televisiostakin on teille tuttu. Seppo tulee tähän toteutukseen myöskin ainakin mukaan, ja mun mielestä Raijakin oli tässä toteutuksessa meidän mukana. Ja Sepolla on paljon tietoa, toki myös sitten sieltä juridiikan puolelta, niin kuin Eveliinallakin on, mutta että niin kuin nämä täydentää sitten vielä jotenkin toisiansa. Sitten meillä on, kun puhutaan totta kai sit vuorovaikutusdynamiikan perusteista, osittain sovittelijaksi kasvamisesta, ja tietty sitten se oma sovitteluprosessi, joka viedään läpi, niin meillä on Sari Ilo, joka on organisaatiopsykologia, sovittelee myöskin työksensä ja on psykoterapeuttitaustainen, coach-taustainen ihminen. Ja sitten Kavenin Sini on myöskin työterveyspsykologi ja tehnyt todella paljon sovitteluja omassa työssään. Ja sitten tuossa on meikäläisen kuvakin sitten vielä. Et tässä on niin kun pähkinänkuoressa ne keskeisimmät sisällöt, mitä meillä on täällä. Opintopisteet muodostuu. Näistä tietysti sit voidaan siellä koulutuksessa puhua tarkemminkin, mutta tässä on nyt tämä, miten ne on laskettu. Ja meillä päättyy nyt hiljattain 6.10. meidän koulutus. Ja sitten
tämä nyt on tämmöinen yksi postaus, joka oli somessa, mutta siis, että suoraan ne palautteet, mitä siitä saatiin, niin ihmiset sanoivat, että oli saatu enemmän kuin oli odotettu ja että kouluttajat oli huippuja, opittiin teoriaa ja käytäntöä ja koettiin, että se koulutus on sopivan mittainen. Ja mikä mua itseäni ilahdutti paljon, oli se kommentti, että konfliktit oli alettu nähdä kiinnostavina oppimisen foorumeina. Eli tavallaan ei enää niin kuin pelkää välttämättä lähestyä näitä, vaan että se on enemmän oikeasti sitä niin kuin kasvun mindsettiä. Ja sitten käytännönläheisyyttä kiiteltiin, että harjoitukset on hyviä ja on hienoa, kun kouluttajilla on myös kokemuksellisia tarinoita tosi elämästä. Niin tällaista palautetta. Mutta ehkä tämä oli tämä niin kuin nopea esittely, ja jotta jää tilaa teidän kysymyksillenne, niin ehkä mä tässä kohtaa otan ton nauhoituksen pois, niin sitten pääsette kysymään ihan mitä tahansa